Sanopa, mikä sieltä on tulossa. Sanopa se laulun nimi. Peikko ja Naamujumppa. No niin, laulappa sitten. Nyt lähdet Peikko kanssa jumpalle. Sitten rentoase. Ihan rentoase. Sitten mentiin. Aamuparhaisella Peikko poika. Kädet ylös ensin kohoittaa, vuorottelle polviansa nostaa, jos surmiansa vielä raavistaa. Hetken ja hyppi sama jakaa, kuulemassa kiertämään juuri. Sitten vasta vedettely aikaa, hän maasta kohti syvää kumartaa. Hän venyttää, hän ylittää. Näin on venytellyt Peikko poika. Näin on aika kaulua paistaa. Ei kun jo vielä. Näin on Peikko. Hei! Ei kun... Näin on menetellyt Peikko poika. Ja Peikko mamma mua aloittaa. 1, 2, 3, hei! 1, 2, 3, hei! Aamuparhaisella Peikko mamma. Kärtyy ensin kohoittaa. Noin! Mä tänään jäkään näin! Polviansa nostaa. Joo joo. Ja sormiansa vielä ravistaa. Kyllä sitten vielä pitää jakaa. Sen verran kuulemassa kiertämään. Sitten vasta venyttely alkaa. Hän maasta kohti. Peikko pappa naamoittaa. 1, 2, 3, hei! 1, 2, 3, hei! Murhaisella Peikko mamma! Käydä mennä kohtaan! Sormiansa vielä raavistaa. Sitten vielä hyppii taasaa jalkaa. Veden puudelmassa kiertämään. Sitten vasta vertely alkaa. Hän maata kohti hirveesti kumartaa. Näin. Hän venyttää. Oi. Mitä? Se.